Mä olen Mira Eskelinen, mä olen Tekstintalon toiminnanjohtaja ja kirjailija ja yksi tämän paneelin keskustelijoista. Tähän alkuun vaan hyvin alkaa kaikki paskaksi. Näin me täällä. Mutta pari käytännön asiaa. Baarista saa juotavaa tuoda tänne saliin ja tuoltakin löytyy tiski tuolta salin takaosasta, niin sieltäkin saa juotavaa keskustelun aikana käydä hakemassa. Me ollaan haluttu pitää festivaalin ohjelma täysin maksuttomana, jotta tämä olisi mahdollisimman saavutettavaa, mutta kuten kaikki varmasti ymmärtää, niin festivaalin pyörittäminen ja tämmöisen talon pyörittäminen vaatii myös rahaa ja resursseja, joten jos teillä on semmoinen rahallinen tilanne ja henkinen tahtotila niin sanotusti, että haluaisitte tukea rahallisesti Tekstintaloa, niin me otamme kyllä rahanne vastaan oikein mieluusti. Meillä on tällä hetkellä pienkeräys käynnissä ja pienkeräykseen voi lahjoittaa MobilePayn kautta. QR-koodi MobilePayhin löytyy muun muassa sieltä penkkien takaa. Ja sitten tuosta meidän infotiskilta löytyy myös sitten QR-koodi. Siellä voi haluamansa summan Tekstintalolle lahjoittaa ja me olemme siitä syvästi kiitollisia. Mutta sitten päästään itse asiaan. Tänään tässä keskustelussa puhutaan transkirjoittamisesta. Siinä ohjelmakuvauksessa, joka oli ehkä näin pitkä, niin siinä oli yli 17 kertaa sana trans, mutta tässä oli oikeastaan siis kyseessä vaan mun katala suunnitelma saada tänne lavalle mahtavia tyyppejä, joiden kanssa käydä kiinnostavaa keskustelua, ja haha, siinä onnistuin. Mutta nyt nämä minun mahtavat keskustelukumppanini voisivat esitellä itsensä. Aloitetaan täältä näin. Moi, mä oon Miska Valos ja mä oon Helsingissä asuva, Turussa kasvanut kirjailija. Aura Siltala, helsinkiläinen runoilija. Mun esikoisteos Kyborgikesä ilmestyi Poesialta viime kesänä. Taneli Leonora Viljanen, kirjailija. Asun Helsingissä ja hengaan aika paljon myös Turussa. Mun uusin teos on nimeltään Glitternest. Se ilmestyi viime elokuussa ja se on sellainen 3. osa sellaisesta 3 kirjan kokonaisuudesta, jota mä oon kutsunut ei-binäärisen kirjoituksen trilogiaksi. Jee, mutta tänään puhutaan siis transkirjoittamisesta ja mitä se edes on. Mä lähetin tämmöisen epämääräisen, tänään puhutaan varmaan myös paljon epämääräisyydestä ja häilyvyydestä. Itse en tarkoista määritelmistä kauheasti välitä, mutta mä lähetin heille tämmöisen semisekavan mailin, jossa mietittiin transkirjoittamisen määrittelyä ja kysymystä, että onko transkirjoittamisen määrittely edes tarpeellista, mutta lähdetään nyt siitä, että miten te koette, mitä te ajattelette tästä termistä, mitä teille transkirjoittaminen tarkoittaa? No niin kuin me just tuossa aiemmin tuossa takahuoneessa puhuttiin, niin semmoinen ehkä niin kuin tosi tylsä perus, niin kuin mikä ihmisille tulee ensimmäisenä mieleen, jos puhutaan transkirjoittamisesta, niin on semmoinen niin kuin transihmisen vähän sen shokeeraava oma elämäkerrallinen joku kertomus, että minä jo lapsesta saakka käytin äidin korkokenkiä ja sitten sain turpaan koulussa ja, niin kuin, ja tällainen niin kuin juttu. Ja jotenkin, että semmoinen tarinallisuus, mikä se oli se lainaus, joku, että mun mielestä toi on jotenkin semmoinen lähtökohta, että transkirjallisuus on semmoisia tapauskertomuksia, koska sitä ennen, kun transihmiset kertoi omia tarinoitaan, niin sitä ennen niin kun ne oli jotain jonkun psykiatrin joku tapauskertomus siitä, että täällä on tällainen hullu. Ja se oli tavallaan niin kuin transkirjallisuus sitten jossain niin kuin 1800-luvulla. Niin se on ainakin yksi lähtökohta siihen määritelmään, että sitten se, niin kuin se määritelmä on tavallaan silleen, että pitäisi jotenkin lähteä murtautumaan ulos tällaisesta vankilasta. No, mulla herää kyllä itselläni niin kuin ekana semmoinen valtava vastareaktio tämmöisestä jotenkin
Tuntuu, että toi on semmoinen jotenkin usein siis ihmisten suunnalta ja jostain markkinoinnillisesta vaikka lähtökohdista tuleva semmoinen leima, joku tämä on transkirja, tämä kertoo transsukupuolisuudesta ja se aina niin kuin läntetään siihen jotenkin ekana. Mä unohdin siis kertoa, mun esikoisteos on pari vuotta sitten ilmestynyt tämmöinen sisäsiisti, ihan fiktiivinen proosateos. Ja sitten se on aina se niinku eka asia, mitä kerrotaan siitä on, että tässä on tämä päähenkilö on trans. Ja sitten mä itsekin niinku sisäistän sen, että okei, tämä on se kärki, jolla mä sitten myös vaikka haen apurahoja ja silleen esittelen sitä Kyllä kirjaa. kannattaa lypsää niin kuin kaikki vähemmistöasemat. Kun hakee apurahoja, siis silleen, että mäkin niin kuin oon mun Todellakin, vaikka joo. joidenkin niin kuin, siis transsukupuolisten ystävien kanssa, niin kuin, että me ollaan niin, me ollaan ihan vitun sorrettuja, antakaa meille rahaa. Joo, ehdottomasti. Ja sitten mä vielä sanon, että mä haluan kirjoittaa silleen, en vaan semmoista jotenkin ikuista kertomusta jostain transsukupuolisuuden vaikeudesta, vaan että se on vaan jotenkin että siinä on nyansseja ja jotenkin se ei ole ainoa tai vaikein asia tämän henkilön elämässä ja tämmöistä. Mutta niin, tämä transkirjoittaminen, mä ehkä ajattelisin, että kaikki mitä transihmiset kirjoittaa on silleen transkirjoittamista, mutta sitten samaan aikaan mulla on tuohon kauhean vastustus, koska mä en haluaisi, että kaikki mitä mä kirjoitan on jotain transkirjoitusta. Että sitten siinä taistelee myös tämmöinen joku, monta sutta sisälläni. Ja joo, siinä jotain ajatuksia. On hyvä, että sisällä on monta sutta, koska sudet on louma-eläimiä ja viihtyy paljon paremmin, jos niitä on monta siellä paikalla. Mulla on sellainen ajatus tähän, että musta semmoinen asia, mikä siinä myös voi olla kiinnostavaa, että me nimetään jotain kirjallisuutta transkirjoittamiseksi tai transkirjallisuudeksi, niin se on yksi tapa sellainen myös rikkoa sellaista ajatusta siitä, että on olemassa joku yksi neutraali kirjallisuus, jossa niin kuin, joka historiallisesti on aina tarkoittanut sitä, että se on valkoisten siis heteromiesten kirjallisuutta ja se on se normi, jota vastaan kaikki muu on vähän semmoista epäonnistunutta versiota siitä. Ja niin kuin mä itse tosi paljon vastustan sitä ajatusta niin kuin neutraalista kirjallisuudesta ja mun mielestä se on hyvä, että voidaan puhua sellaisista asioista kuin transkirjoittaminen sellaisena niin kuin se myös, kun me nimetään joku asia transkirjoittamiseksi, niin sitten yhtäkkiä se tarkoittaa myös sitä, että niin kun aika moni muu kirjallisuus on siis kirjallisuutta. Se ei ole mitään ei ole niin se olisi itse asiassa ehkä se aihe, mistä niin pitäisi puhua. Mitä on siis, koska sehän määrittyy sitten väistämättä, jos me puhutaan transkirjallisuudesta, sitten määrittyy myös siis kirjallisuus. Just niin. Mä itse kanssa siis ajattelen siitä jotenkin, tai siis kun mä laitoin sen mailin, niin siinä oli vaan tosi paljon kysymyksiä, kun itsekin pohdin asiaa, mutta myös mietin sitä, että onko se transkirjoittaminen, niin kuin, tuleeko se siitä teemasta vai tuleeko se siitä, että kuka kirjoittaa vai tuleeko se siitä, että mitä kirjoitetaan, vai sitten myös pohdin sitä, että onko siinä jotain sellaista niin kuin hyvin kehollista. Itselle ehkä siinä on myös ollut jotain sellaista, kun on kirjoitin romaanini Aavistus, joka oli shokeraava paljastus transnaisen kasvusta. Niin on munkin kirja. Niin myös sitä kirjoittaessa mietin sitä, että miten niin paljon myös siinä, että jotenkin kirjoittaessa pääsee johonkin sellaiseen parhaimmillaan itse sellaiseen tilanteeseen, jossa jotenkin teksti kulkee kehon läpi, niin onko se kohta, missä siitä tulee transkirjoittamista siitä sen jonkun kehollisuuden kautta, kun teksti alkaa jotenkin virtaamaan kehon kautta. Millaisia kokemuksia teillä on kirjoittaessa kehollisuudesta ja osuuko se teillä tai niin kuin liittyykö se teillä tällaiseen transkirjoittamiseen? Mä en tiedä sille kehollisuudesta suoraan, mutta jotenkin siis se, että mulle tietysti niin kuin, siis kirjoittaminen on aina se, että haluaa luoda itsestään jonkun vaikutelman ulkomaailmaan tai ainakin niin kuin, tai jotain kautta. Ja mä oon ehkä sellaisella tavalla korostuneen itsetietoinen, että mä oon niin kun jotenkin ajattelen sitä tosi paljon. Ja sitten se tuntuu, että se kirjoittaminen itsessään ja tietynlaisen teoksen julkaiseminen ja tiettyjen sanojen liittäminen omaan nimeensä julkisesti
on samanlaista niin kuin tietynlaisen presentaation hakemista kuin se, että käyttää tietynlaisia vaatteita tai puhuu tietyllä tavalla tai omaksuu tietynlaisia maneereita. Että se niin kuin kirjoittaminen on samaa sitä sellaisen oman ulkoisen kuoren luomista kuin jotkut muut tämmöiset itsensä muokkaamisen tekniikat, mitä sitä käyttää. Mutta ajatteleeko että sitten kuitenkin, tai itse mietin myös siitä jotenkin kehollisuudesta tuossa, että kun luo tietynlaista kuorta, mutta myös sitten se, että miten se kuori, tai mitä siinä luokaan, niin se voi olla myös... Ei ole muuta kuin kuori ihmisille, jos sisäistä elämää. You heard it here first. Mutta nimenomaan se, että miten että jo tämmöinen niin klassisessa narratiivisesti, kun se ulkoinen menee linjaan sisäisen kanssa ja mitä sillä ulkoisella niin kuin, kertoo siitä sisäisestä. Siis toi on tietysti nyt on tommonen tosi kärjistetty asia, mitä just äsken sanoin, mutta että ne on silleen vuorovaikutussuhteessa keskenään ja välillä vaan pitää niin kuin fake it till you make it. Mun fiilis sillä kehollisuudessa suhteessa kirjoittamiseen ja suhteessa transkirjoittamiseen on se, että mä koen, että se on mun kirjoituksessa aika paljon semmoinen jotenkin tutkailtava asia tai sellainen, että mä niin kuin mietin paljonkin kehollisuutta suhteessa kirjoittamiseen, mutta se tuntuu mulle semmoiselta jotenkin edelleen tässä vaiheessa semmoiselta, että mä en niin kuin ihan tiedä, mitä siitä pitäisi ajatella tai mitä kaikkea se tarkoittaakaan. Ja varmaan voisin ehkä ajatella, että siinä on jotain varmaan, mikä voi liittyä semmoiseen just transkokemukseen tai ei-binääriseen kokemukseen ja sellaiseen, että niin kuin, mulla on ehkä myös sellainen, että mun oma sisäinen kokemus suhteessa omaan kehoon on aina ollut vähän semmoinen, ei mitenkään siis valtavan dysforisen ahdistunut, mutta semmoinen vähän jotenkin epämääräisen semmoinen, että se ei tunnu sillä jotenkin selkeältä ja suoralta edelleenkään kovinkaan usein. Ja siinä on jotenkin paljon semmoista niinku, just tutkailtavaa. Ja niin, ehkä mun viimeisimmässä, varsinkin Glitternästä teoksessa uusemmassa kirjassa, niin se on ehkä aika semmoinen, myös semmoisella hyvinkin semmoisella kivalla ja positiivisella ja semmoisella, tai ehkä mulla on myös sellaisia kehollisia kokemuksia. Mä koen, että se on myös semmoinen, mitäs kaikkea jännittävää mun keho nyt onkaan ja mitä kaikkea jännittävää teksti voi olla suhteessa kehoon ja niin edelleen. Musta tuntuu, että tuohon vaikuttaa myös se, että mä en ole kirjoittanut, tai mä oon kirjoittanut ihan niin kuin puhdasta fiktioista, jossa ei ole oma elämänkerrallisuutta, tai no tietysti kaikessa on jotain aina. Ja sitten mulla on semmoinen joku, musta tuntuu, että mä oon tosi tietoinen koko ajan siitä, että multa odotetaan jotain tämmöisiä transpaljastuksia, ja niin kuin myös, että ihmiset ei jotenkin usko, että mulla on itse asiassa mielikuvitusta, että ei ole niin kuin totta kaikki. Ja sitten oletetaan just sen takia, että päähenkilö on trans ja mä oon trans, että tämä on kaikki totta. Kaikki muukin tässä varmaan. Niin sitten mulla on myös aika iso hinku silleen jotenkin alleviivata sitä, että mä kirjoitan fiktiota ja että ei niin kuin, että mä haluan silleen niin kuin, haluan takertua semmoiseen yksityisyyteen, mikä on tietysti oikeuteni, ja haluaisin, että silleen vähemmistöihin kuuluvilla tekijöillä olisi tietysti oikeus tehdä fiktiivistä ja ihan sama mitä tekee, ihan niin. Mutta nyt mä hukkasin melkein mun ajatuksen. Niin mä haluan jotenkin suojella itteni, silleen pitää jotenkin sitä tekstiä vähän kauempana itsestäni. Myös ehkä kun mä oon niin nuori, niin sitten jotenkin kaikki on vielä niin muutoksessa ja mä en jotenkin luota itteeni siinä, että mä voisin kirjoittaa jotain tosi mun lähelle tulevaa oma elämänkerrallista ja silleen päästä sen maailmaan. Ehkä joskus myöhemmin mua kyllä kiinnostaa semmoinen, mutta kaiken kaikkiaan ei ole niin kehollisia ehkä nämä mun prosessit. Mä kokeilin niin kuin viime vuonna kirjoittaa semmoista oma elämänkerrallista
joka oli sitten tosi kehollista ja jännittävää, mutta sitten mä totesin, että tämä ei ole niinku, tää on niinku mua varten vaan. Ja tuntuu tosi erilaisilta prosesseilta myös. Sä et ole vaan yhtä huomioon kipeä kuin kaikki muut. Kyllä mä oon. Mä menen sitä kohti. Mä säästelen, että mulla on enemmän sitä shokeraavaa transkontsaa sitten myöhemmin. Joo, shokeraavasta transkontsasta. Mietin sitä, että miten teillä se on mennyt, koska itsellä siis toki siis se, että kun oli puhetta tästä myös, että hyödyntää sen vähemmistöpositionsa, tai siis mietin, että itse transnaisena niin esikoisromaani niin totta kai käsitteli transnaiseutta ja niin kuin omaa matkaani ja sille jotenkin hyödynsin sitä paljon, mutta onko teillä sellaisia, tai miten te ajattelette teidän tekstien suhteen, että ei pelkästään niin kuin aihevalintojen osalta, mutta oletteko te ajatellut, että niin kuin teidän transsukupuolisuutenne tai ei-binäärisyytenne on vaikuttanut teidän suhteeseen tekstiin tai tekstin muotoon, ei pelkästään siihen, että okei, tämä teksti jollain lailla tavalla tai toisella käsittelee vaikka sukupuolta, mutta mitä sitten siellä muuten voi olla rakenteessa tai muussa, mihin se on, onko se vaikuttanut? Mulla on ollut aika semmoinen iso tähän liittyvä sellainen viimeisimpiin kirjojen kohdalla, niin kuin mainitsinkin, että mä käytin niistä semmoista ilmaista ei-binäärisen kirjoituksen trilogia, ja mä olen miettinyt just sitä, että mitä ei-binäärinen kirjoitus tarkoittaa myös sellaista kirjallisuuden muodon kannalta, ja mä oon ajatellut siis nimenomaan semmoista lajityyppejä ja genrejä ja niin kuin kielenkäytön tapoja sekoittavaa kirjoitusta niin kuin jollain tapaa sellaisena, jolla on joku suhde myös niin kuin ei-binääriseen sukupuolikokemukseen, maailmassa olemiseen, tai jossa ehkä jollain tapaa se sukupuolikokemus voi olla sellainen linssi, jonka kautta katsotaan kirjoitusta, jolloin se muuttuu sellaiseksi erityyppiseksi heijastusmuodoiksi, ja sitten siinä on myös sellainen lähtökohta, että ei-binäärinen kokemus on jollain tapaa sellainen, mistä on vaikea puhua normatiivisella kielellä, koska se on vähän sellainen, kukaan ei ymmärrä sitä kauheaa. Mutta että sitten ajatukseni oli semmoinen, että niin jos tavallaan tuo semmoisen yhden kirjan tilaan semmoisia erityyppisiä kielenkäytön muotoja ja erityyppisiä tekstejä, niin niiden, jotka osittain ainakin viittaa siihen samaan kokemukseen tai samaan teemaan tai samaan juttuun, niin sitten ne eri suunnista tulevat niin kuin tekstin luomat valonsäteet voi valaista sitä jotenkin vähän kielen ulottumattomissa olevaa asiaa semmoisella tavalla, jota ei muuten pystyisi välttämättä sellaisella tavalla artikuloimaan. Ja sillä mä ajattelen, että ei-binäärinen kirjoitus voisi mahdollisesti olla myös sellainen niin kuin yksi vaan niin kuin sellainen vaan taiteellisesti kiinnostava tapa niin kuin luoda kirjoitusta ja sellainen, että se niin kuin ei-binäärinen sukupuolikokemus mahdollisesti voi olla myös sellainen, joka luo mahdollisuuden sellaiselle uudenlaiselle taiteelliselle ajattelulle, joka myös liittyy ehkä siihen ajatukseen, että ei ole sellainen neutraalia kirjallisuutta, on niin kuin monia kirjallisuuksia moneuksia, ja se niin kuin myös on sellainen esteettisiä niin kuin ilmaisun mahdollisuuksia laajentava linssi mahdollisesti, toivottavasti. Mulle tulee tästä transkirjoituksen käsitteestä jotenkin välittömästi mieleen Helen Sixu ja sen naiskirjoituksen käsite. Josta mä muistan, että kun mä luin sen Sixun Medusan nauraa joskus, mä pidin siitä ihan hirveästi, jotenkin siitä, miten se kuvasi kirjoittamista ja niin edelleen. Mutta koko ajan mulla oli vaan semmoinen olo, että
periaatteessa mulla oli koko ajan sitä lukiessa sanonut, että joo, mä haluan kirjoittaa näin, mä haluan niin 100% kirjoittaa näin, mutta tämä kuvailee vaan niin kuin runoutta. Että niin kuin naiskirjoitus vaan on runous. Tai silleen jotenkin, että koska se kuvaili semmoista niin kuin merkitysten häilyvyyttä ja niin kuin jotenkin niin kuin ehkä semmoista subjektin huokeaa rajaisuutta ja niin edelleen. Ja niin kuin, että on monia merkityskeskuksia, jotka liukuu toisikseen ilman, että mikään on niin kuin primäärinen, niin se vaan tuntuu, että siis tämä on vaan runoutta. Että mä en tavallaan tiedä, että mikä siinä sitten. Tai niin, ehkä mä en ole siis täysin vakuuttunut siitä, että niin kuin jotenkin, että niin kuin tekstin muoto ihan hirveästi liittyisi niin kuin sukupuoleen. Tai että se tuntuu vaan siltä, että se on jotain, niin kuin, että siinä on kyse jostakin muusta. Koska sitten taas on niin kuin tosi paljon, mulle tulee mieleen vaikka mitä kaikkia niin kuin siis mieskirjailijoita, jotka mun mielestä niin kuin on tosi hyviä esimerkkejä siitä, mitä, niin kuin, mistä niin kuin siksuu kirjoittaa. Niin kuin vaikka joku, en mä tiedä, se mun mielestä itsekin niin kuin viittaa, en muista, siis mun mielestä se saattaa viitata just johonkin vaikka James Joycein juttuihin, tai jossain tämmöisissä yhteyksissä mä oon niin kuin jotenkin törmännyt siihen, että sen jostain Finnegan's Wakeista otetaan joku pätkä ja on silleen, että tämä on niin kuin the most nice kirjoitus tai niin kuin tälleen. Ja sitten se niin kuin, niin en mä tiedä. Niin ne tuntuu mulle ehkä vähän erillisiltä asioilta. Joo. Mä sanoisin, että ei mun kun suhde mun sukupuoleen tai tämmöinen ei niin kuin vaikuta johonkin siihen muotoon. Siis mulla kyllä tuli nyt tässä mieleen, että mä kirjoitan mun toista romaania, joka Kosmos julkaisee sen vuoden päästä suurin piirtein. Niin siinä on semmoista niin kuin nuoruuden jotenkin semmoista kaleidoskooppimaista semmoista, miten niin kuin eri tavalla ihmiset jotenkin, nuoret ja lapset, jotka kasvaa tosi lähellä toisiaan, niin kuin eri tavoilla ne myös voi kasvaa ja miten eri jotenkin perspektiivistä ne voi katsoa asioita ja toisiaan ja itseään ja mikä kaikki jää jotenkin näkymättömiin ja mitä ei oikein vielä ymmärretä ja semmoista jotenkin vasta muodostuvaa jotain toimijuutta, niin ehkä toi liittyy siihen vähän niin kuin joo, tämä on just kokeilemassa siihen, että sen niin kuin keskiosa, mitä mun kustannustoimittaja ehdotti, että se olisikin kerrottu niin kuin eri henkilön näkökulmasta. Ja sitten toi jotenkin sopii tuohon tosi kivasti. Joo. Niin mä ajattelen, että mulla on esimerkiksi aavistuksen suhteen, se koostuu fragmenteista. Niin, no tässä on, mä voisin sanottaa tämän kahdella tavalla, että toisaalta niin kuin siinä, että se fragmentaarisuus on niin kuin sellaista, että siinä niin kuin näkyy se jotenkin jonkun, mä ajattelin niin semmoisen siskatseen halun määritellä tarkkarajaisesti asioita, niin sen vastustaminen, mutta en silleen fragmentaarisia kirjoitusmuotoja ja kirjoituksia ja tekstejä on niin kuin maailman sivuun myös ei-transkirjoittajat kirjoittaneet, tai sitten ne on vaan ollut kaikki kaapissa. Ei voi tietää, mutta toisaalta voisi myös vaan, että koska myös fragmentaarisuudessa oli myös hyvin pragmaattinen suhde, oli se, että koska se oli mun esikoisromaani ja romaani tuntuu kauhean pitkältä ja pelottavalta, niin sitten mä halusin vaan kirjoittaa pieniä pätkiä, että se ja sitten pelata niillä Tetristä, että se oli valmis, että kumpi näistä nyt on sitten se niin kuin todellisuus ja mikä on niin kuin vaikuttanut siihen, mutta kyllä mä itse aavistusta kirjoittaessa niin kuin myös paljon mietin sitä, että miten niin kuin, haluan että miten se linkittyy johonkin semmoiseen haluun väistää sitä siis tarvetta määrittelylle ja tarkkarajaisuudelle. Ehkä haluan lisätä siihen vielä, mitä mä itse sanoin ja mitä ehkä tähän jatkoksi myös, että se voi myös ajatella sillä, että transkirjoittaminen, jos sen ajattelee semmoisena, että sillä on joku muotoon liittyvä asia, mikä tietenkään kenenkään ei tarvitse, jos ei halua, mutta niin se voi myös olla sellainen niin kuin, just kehystävä ele sille, että juuri
tai sanotaan, jos mä puhun omasta tekstistä, niin ei-binäärinen kirjoitus, niin se, että miten mun tekstin hybridisyys tai joku moniaineksisuus verrattuna jonkun siis henkilön hybridisyyteen ja moniaineksisuuteen, niin miten ne merkitsee sit eri tavalla eri asioita, jos sen niin kun just kehystää sillä tietyllä tavalla. Ja mä itse olen myös aika kiinnostunut sellaista ajatuksesta, että se, niin kun mun teksti voisi ikään kuin sisältää omat kehyksensä siellä tekstin sisällä ja jotenkin, niin kun, että se voi ikään kuin itse sanoa itsestään sellaisia ikään kuin tulkintaa ohjaavia, ikään kuin kehystelyltä vaikuttavia asioita sellaisen tekstin sisällä. Ja sitten vähän kiinnostaa myös ajatus siitä, että onko oikeastaan ne kaikki tyypit jotenkin sillä aikaa kaapissa olleet transtyyppejä. Pitäisikö meidän, niin onko siinä jotain kiinnostavaa ajatuksena, että aletaan translukea erilaisia hahmoja? Ei välttämättä nyt ihan kaikkia, tai ei se välttämättä ole ollenkaan kiinnostavaa kenestäkään, mutta niin kuin, siinä on jotain sellaista, mitä mä oon myös miettinyt, että mitä se olisi, koska onko siinä jotain, mikä on mahdollisesti semmoista avaavaa, niin kuin, ja jotain niin kuin just liittyy myös tähän, niin kuin, onko kirjallisuus yksi ja neutraali, vai niin kuin, onko se koko ajan salaa ollut monia kirjallisuuksia, ja onko siellä Siis niin kuin Kurt Cobain. Niin, Siis sehän on se kokonainen meemi. Siis mä en ole ikinä ollut Nirvana-fani, niin mä en koe, että mulla on silleen oikeutta niin puhua tässä. Henkko tärkeä asia mulle, mutta siihen ei voi olla niin kuin törmäämättä, että kaikki spekuloivat, että Kurt Cobain oli kaapissa oleva translesbo. Ja tästähän on siis, toivoisin, että joskus joku toisi sen esityksen Suomeen, mutta siis yksi britti transnaisteatterin tekijä teki siitä myös hienon uudelleen, mä oon nähnyt hienon uudelleen tulkinnan nimenomaan niin kuin Cobainista transnaisena, jossa sitten on niin kuin uudelleen tehty tämä klassinen MTV Unplugged-keikka, mutta tästä näkökulmasta tällaista niin kuin uudelleen päälle kirjoittamista. Ja mä en nyt diireilla tätä loppukeskustelua puhumalla Hemingwaysta, mutta trust me, hänestä voisi myös puhua, mutta joo. Siis mitä siis siis tää on niin, siis tää on just tää syy, että minkä takia siis mä en halua ajatella, että se on... Oi Hemingwaylle myöskin estrogeenit. hauska fakta, Ted Kaczynski eli Unabomber kävi siis jollain vissiin semmoisella niinku transklinikalla ja sitten sillä oli aika just alkamassa, mutta sitten se vaan kääntyi 180 astetta eikä koskaan palannut sinne ja meni metsään ja alkoi lähettää pommeja ihmisille. Ja Unabomber saatiin kiinni sillä, että hänen veljensä huomasi sen kiristysviesteissä käyttämät niin kuin omat idiomit, eli transkirjoittamista, kuka ties. No niin. Oliko teille jotain kysymyksiä toisillenne myöskin tässä vaiheessa? Mua kiinnostaisi kuulla myös teidän siis kirjoitusprosesseista ylipäätänsä, että miten te lähestytte, miten te olette vaikka niin kuin viimeisimpien teoksienne äärellä lähestynyt sitä muotoa ja tekstiä, miten ne ovat syntyneet, nämä transteokset. Niin, no mun idea, kun mä aloin kirjoittaa Kyborg-kesää, on, että mä haluan niinku kerran elämässä kirjoittaa jotain hauskaa, koska mä olin sitä ennen kirjoittanut vaan tosi epähauskoja juttuja. Ja niin. Ja sitten, että mä tavallaan halusin niinku kirjoittaa kans niinku tosi tyhmistä asioista ja tosi tyhmällä kielellä. Ja tuoda sen kaiken siihen niin kuin sekaisin. Ja musta tuntuu, että mä en ollut ehkä ennen se oli ollut hyvin rajoittunutta, miten paljon mä, niin kuin, tai että runouden kieli oli ollut hirveän erillään jostain niin kuin kielestä, millä niin kuin kirjoitti jotain tekstiviestejä tai jotain vastaavaa, tai postasi nettiin, mutta sitten mä niin kuin laitoin ne kaikki vaan yhteen. Ja jotenkin ehkä aloin kirjoittaa vähän rennommin. Ja myöskin niin kuin ikään kuin modulaarisesti, että mä aloin tehdä semmoisia copy-paste-runoja, että mä kirjoitin vaan erillisiä lauseita ja sitten mä vaan laitoin niitä yhteen silleen, että ne ei ollut kirjoittamisen hetkellä tarkoitettu yhteen toistensa kanssa, mutta sitten mä laitoin ne myöhemmin.
Musta tuntuu kauhean vaikealta aina määritellä jotain omaa prosessia, tai musta tuntuu, että mä en niin kuin havaitse sitä oikein elämää. Paitsi joskus hetkittäin, että tää on varmaan sitä mun prosessia. Mutta no kun tämä kirja, mitä mä nyt kirjoitan, niin mä heti kun Sisäsiisti lähti painoon, niin sitten mä olin silleen, ihanaa, mä oon ollut 3 vuotta jumissa tämän saman tekstin kanssa ja nyt mä voin kirjoittaa jotain muuta. Ja sitten mä tuotin tosi nopeasti paljon tekstiä vaan kaikesta, mikä mua sillä hetkellä jotenkin tuntui kiinnostavalta. Semmoinen kunnon pläjäys, tosi semmoinen provokatiivinen ja jotenkin crazy, kun kerrankin pitkästä aikaa sai vaan kirjoittaa jotain. Ja sitten se jotenkin alkoi siitä muotoutua, että mikä siinä on oikeastaan merkityksellistä ja mikä kaikki on aivan ylimääräistä ja jotenkin vaan jonkun shokkiarvon takia tai jotain tällaista. Ja sitten oli kyllä paljon apua, kun mä silloin opiskelin tuolla teakin kirjoittamisen kandissa ja sitten sain just tekstiseminaareissa luokkalaisiltani palautetta ja joo, ehkä no mä oon tosi semmoinen henkilövetoinen kirjoittaja ja aika semmoinen mä niin kuin, ja myös semmoinen tarinallinen, tavallaan kirjoitan aika semmoista konservatiivista jotenkin perusproosaa ja mä nautin siitä semmoisesta ihan niin kuin perus jotenkin tarinoiden kertomisesta. Niin sitten se alkaa jossain vaiheessa elää vähän omaa elämäänsä, että sitten just vaikka ei kirjoita, niin kuitenkin kirjoittaa vähän koko ajan päänsä sisällä ja ne asiat jotenkin prosessoituu vähän itsestään ja tulee kaikkia ratkaisuja ja ideoita jotenkin vaan, kun se koneisto käynnistyy ja tuottaa niitä. Ja se on kivaa. On sellainen perus, niin kuin semmoinen ehkä toistuva kirjoittamisen prosessiin liittyvä asia on se, että mä kirjoitan semmoisen hyvin just ehkä fragmentti tai semmoinen lyhyt katkelma kerrallaan ja niin kuin sellainen hyvin esimerkiksi moneen eri tiedostoon ja muistikirjaan ja niin kuin eri paikkoihin ja sitten niin kuin tosi iso osa semmoista taiteen tai sen niin kuin teoksen tekemisen prosessia on sitten se, että jossain kohtaa alkaa se, että mä niin kuin alan liittämään niitä yhteen ja katsomaan, että mikä täällä nyt kuuluu suhteessa toisiinsa ja mikä, niin kuin on, mikä kuuluu tuonne ja niin edelleen. Ja sitten viimeisen teoksen kohdalla Glitternesteen mä kirjoitin sitä osittain yhtä aikaa kuin sitä edellistä kirjaa nimeltä Pimeä kuu. Ja mulla oli siinä vaiheessa jo selkeää, että mulla on tämmöinen niin kuin vähän niin kuin trilogia tekeillä, että on se kaksi viimeistä osaa ja niin kuin ne selkeästi oli sellaisia, että niin kuin, niillä oli semmoinen omanlaisensa niin kuin hahmot mulla mielessä jo aika varhain sillä lailla, että niin kuin Pimeä kuu on jotenkin ehkä vähän rajatumpi rekisteriltään tai semmoinen, se on semmoinen tietty ehkä yhtenäisempänä pysyvä tunnelma kirjan läpi ja sitten niin kun oli selvää, että jos mä kirjoitin jotain, joka vaikuttaa, että se ei istu sinne, niin sitten mä siirrän sen sivuun ja katson, että jos mahtuisi Glitternesteeseen. Ja siinä oli Glitternesteen kohdalla mulla oli myös semmoinen ajatus, että mä haluaisin kirjoittaa sen just jotenkin mahdollisimman monella erilaisella muotokielellä ja tyylillä. Niin sitten siellä on just semmoisia, että mä vaan välillä niin kuin sillä aika, niin kuin, että siinä oli semmoinen prosessi myös, että mä mietin, että minkälaisia ideoita mulla olisi siitä, että mitä täällä vielä voisi olla, minkälaisia niin kuin, semmoisia niin kuin just vähän myös käsitteellisiä ideoita. Siellä on sellaisia myös niin kuin vähän menetelmällisesti kirjoitettuja jotain jaksoja, jotka on semmoisia, joita mä en välttämättä itsenään pelkästään sellaisenaan niin kuin, haluaisi julkaista, mutta niillä on mun mielestä tärkeä paikka siinä sen koko teoksen kompositiossa. Ja nyt niin kuin, siinä on esimerkiksi semmoinen 7 runon jakso, jossa mä oon niin kuin kirjoittanut runoja sillä tavalla, että mä otin 7 espanjankielisestä runosta, mä en osaa espanjaa, eli mä otin niistä sillai vokaalit ja säilytin ne vokaalit sillai aina samassa järjestyksessä, kun on siinä alkutekstissä, jota osannut. Ja sitten mä kirjoitan niiden vokaalien pohjalta niin kuin sillai suomenkieliset uudet tekstit, missä niin kuin se lisäsin sinne vain ne konsonantit väliin, niin sieltä tuli suomenkielinen teksti. Se oli semmoinen, mitä mä kirjoitin aika varhaisessa vaiheessa kirjaa, ja mä tiesin selvästi, että ei tule nyt siihen niin Pimeä kuu-kirjaan, mutta että niin tällä voisi olla hauska paikka siinä seuraavassa. Ja se oli semmoinen, mitä mä just
se oli semmoinen, joka oli kirjoitustyönä oikeasti vähän semmoista ärsyttävää näpertämistä, mutta se oli semmoinen, mitä mä tein aina, kun jotenkin ei ollut inspiraatiota kirjoittaa mitään muuta, niin sitten mä aloin näpertämään sitä, että no okei, mitä sitä sitten keksin. Voisin vielä lisätä, kun mä jotenkin tämmöisissä tilanteissa, kun mä jotenkin hermostuneena mä höpötän jotain, niin musta tuntuu, että mä aina välillä tajuun, että mä oon vaan silleen osittain valehdellut. Ja että mä en ole oikeastaan yhtään mieltä jotain. Mutta kun mä kauheasti jankaan sitä, että ei ole, kirjoitan puhdasta fiktiota ja bla bla bla, niin sitten tästä prosessiin liittyen tuli just mieleen, että kyllä mä niinku yleensä lähden liikkeelle silleen todellisista asioista. Että ne jossain vaiheessa silleen ne muuttuu fiktioksi tai että on vaikka joku no jostain todellisesta kokemuksesta tai ympäristöstä, jostain niinku mulle tutusta tai jostain ihmisestä tai jostain ihmissuhdetyypistä tai jostain. Ja sitten se alkaa jotenkin, sit kun ne muuttuu jotenkin musta erillisiksi henkilöiksi hiljalleen ja sitten se niin alkaa tavallaan tarina tuottaa itseään, niin sitten se on niin kuin, jossain vaiheessa se siirtyy sinne fiktion puolelle. Mutta toi on kyllä tosi tärkeä osa mun jotain prosessia, niin mä haluan jotenkin vähätellä sitä. Tai että kuitenkin musta tuntuu, että teokset on ylipäätään ehkä kiinnostavia ja merkittäviä vaan silloin, kun ne on lähtöisin jostain oikeasta havainnosta. Joo, Elli Salo taisi just eilen täällä yhdessä keskustelussa, muistaakseni miten sanokaan, että asiat fiktioituu rajausten kautta, että miten sen rajaa, kun se alkaa rajautumaan jollain tapaa tai sitä rajaa. Mä sanoin jo aikaisemmin niistä aavistuksen fragmenteista, että mulla oli kanssa just semmoinen hyvin sen tyyppinen, että mä niin keräsin fragmentteja. Aavistushan nyt on tosi oma elämä kerrallinen, että sitten siellä oli paljon kaikkia fragmentteja, kävi vanhoja päiväkirjoja läpi ja silleen sitten vaan keräsin niitä silleen hirveän kasan ja sitten jossain vaiheessa printtasin kaikki ulos ja sitten mä näytin siltä niin kuin salaliittoteoreetikko-meemiltä, jolla on kaikki ne semmoiset paperit ja että miten näiden kanssa ja sitten kissa meni pöydälle ja heitti niitä vähän ja uuteen järjestykseen ja välillä ne uudet järjestykset sai jäädä. Kaaoksen praktiikkaa siinä. Mutta mä vai oliko sulla joku, sä näytit siltä, että sulla olisi ehkä vielä... Mä haluaisin kysyä sitä kissasta, mutta ehkä se oikeastaan vastasi siihen jo. Hän on uskollinen kustannustoimittaja, niin hän aina toisinaan, koska mä teen siis jokaisen tekstin kanssa, mun täytyy jossain vaiheessa nähdä se koko teksti niin kuin fyysisenä, että mä niin kuin printtaan sen pienellä printillä, leikkaan sen palasiksi, koska melkein kaikki mun tekstit on sellaisia, niin kuin koostuu jostain fragmenteista ja sitten ne on jossain isolla pöydällä ja toisinaan kissani tulee ja on silleen, noin. Ja sitten mä oon silleen, joo, se oli paskakohta, oikeassa oot. Niin mutta mä ajattelin, että me voitaisiin puhua myös tuossa niin kuin aikaisemminkin jo. Sitten tuolla takahuoneessa puhuttiin tämmöisestä narratiivisesta paineesta, että kun jos transkirjailijana kirjoittaa, niin sitten jostain tulee vyöryy ylle narratiivinen paine. Sulla oli Aurse Andrea Longchun hyvä sitaatti tästä, että missä Andrea Longchu kuvaa juuri tätä suurta narratiivin painetta, niin jos sä voit lukasta siitä ja sitten voidaan keskustella, että miten kukin on kokenut narratiivin paineet. Joo, tämä on siis Andrea Longchun kirjasta Females. Most trans memoirs read like exercises in carefully solicited prurience, as if their authors think we will be given our rights if we just lift our skirts high enough. This is as true of the 20th century classics, the late Jan Morris, for instance, as it is of the younger generation of media operators and activist influencers who, for all their political ideals, have generally not progressed beyond the language of self-help and righteous assertion. This kind of writing, sentimental, interiorized, aggressively humane, has had an enfeebling effect on what passes for trans intellectual life today. The notion that trans people's primary contribution to culture is to tell our stories, however nobly this mission is conceived,
has left us open to co-optation and grift. Story, I think, should be the mortal enemy of the trans writer, who upon setting foot in the blast zone of literature will find herself irradiated with unwanted narrative energy. Everyone will ask, what happened to her? No one will ask, what does she think? Niin, siis että tämä palaa siihen mun ihan ensimmäiseen pointtiin tässä keskustelussa, että miten niin kun transkirjoittaminen määrittyy niin kun tosi vahvasti ja tylsästi sen silleen aiheen kautta. Ja se on myöskin niin kun, ainakin niin kun, että mä tavallaan huomaan semmoisen tosi suuren paineen siihen itsellänikin. Ei niin kun, että Kyborgikassa kuitenkin on tosi paljon silleen oma elämäkerrallista materiaalia ja sitten se on niin kuin vähän silleen, että on varsinkin jos niin kuin transtio alkuvaiheessa kirjoittaa, niin voi olla kyllä tosi vaikeaa ajatella niin kuin yhtään mitään muuta, koska koko elämä on vaan sitä ja se läpäisee ihan kaiken. Mutta sitten mä itse huomaan, että mulla on niinku hirveä tarve kirjoittaa seuraavaksi jotain, mikä ei niinku liity muhun henkilönä mitenkään. Ja tavallaan sillä jotenkin niinku todistaa, että ei kun mä oon oikea kirjailija, mä osaan kirjoittaa jotain muutakin kuin sellaisia jotain tämmöistä nyyhkytarinaa yömässä. Mä ainakin siis aavistuksen kohdalla siis kävin paljon semmoista niin kuin vääntöä itseni kanssa siitä, että siitä jotenkin narratiivipaineesta ja siinä nyt on paljon myös niin kuin sen suoraa kommentointia siitä, että miten transnarratiivit yleensä tuppaa menemään ja miten transmemoir-genrenä, niin kuin, jolla on kuitenkin pitkä historia, niin miten siinä on monesti tarinat menneet. Se on siis, mä en valitettavasti löytänyt sitä, mä yritin löytää, mutta se on joskus olen siihen törmännyt tämmöisen ehkä, se saattaa olla 90-luvulta tämmöinen jossain translehdessä, transihmisten omassa lehdessä ollut tämmöinen meemityyppinen, että so you wanna write a trans memoir, here's how you do it, ja sitten siinä on just tämä, niin kuin lapsena oli ikävää, ja sitten pukeudun korkkeihin ja turpaan sain, ja joskus ehkä estrogenia sitten vuosien jälkeen, sitten olikin vain, sitten kaikki jätti. Ja ikävä oli senkin jälkeen. Ja näin, niin että miten kun sitä vastaan tehdään, ja mähän kirjoitin siinä itse taas sitten siitä niin kuin sen ilon kautta myöskin, mutta myöskin siitä, että siitä voi tulla vaan semmoinen, että okei, nyt meillä ei ole enää mitään ikävää, että on vain iloa ja sateenkaaria ja ihanaa, että miten sitä vastaan. Ja siis mulla oli välillä semmoinen olo, että mun piti niin jotenkin omia aivoja niin silleen käskyttää jotain koiraa, että irti, että nyt niin kuin mene sinne niin kuin siihen suuntaan ja niin kuin, että rupeaa selittämään, että rupeaa, niin kuin tuossa Andrea Longchukin sanoi just sitä, että ajatellaan, että jos me nyt kerrotaan tämä tarina mahdollisimman hyvin, niin me saadaan viimein meidän ihmisoikeudet. Mutta ehkä sillä voisi olla jotain muutakin funktiota, koska ei ole kauheasti näköä. No, mä ajattelen, että mä oon yrittänyt mennä jotenkin vastaan silleen, no mun esikoisromaanissa, vaikka tämä päähenkilö Esra, niin sen jotenkin, se on vähän semmoinen jotenkin ääliö, eikä semmoinen, että sääli minua on vaikeaa. Ja se on myös silleen itse vallankäyttäjä, ja se tulee niin kuin myös perheestä, jossa on paljon valtaa. Ja sitten tässä mitä mä nyt kirjoitan, niin sitten musta tuntuu, että mulla oli kauhea paine, että mä jotenkin, kun siinä on siis päähenkilö ja näkökulmahenkilö, on tämmöinen ihan cis-poika, joka siinä on keskeisessä roolissa myös tämmöinen transihminen, mutta sitten musta tuntuu, että mun pitäisi nyt jotenkin, että nyt mulle suututaan, että mä oon niinku ottanut tämän jotenkin cis-näkökulman ja jotenkin priorisoinut sitä ja jotenkin niin, että mun pitäisi nyt tämänkin, tai että mä haluan siinä jotenkin jättää sitä vähän silleen katveeseen tätä transhenkilön jotenkin kokemuksia ja elämää. Että se niinku tapahtuu vähän siellä taustalla ja silleen transihmiset ehkä saa siitä enemmän irti ja jotenkin yhdistelee niitä lankoja. Mä en tiedä, tämä meni jotenkin vähän eri aiheeseen, musta tuntuu. Mutta joo, joku tommonen niinku
mulla on semmoinen joku salailun tarve tai semmoinen. Musta tuntuu, että sit mä, niin kun, jos mä paljastan liikaa mun henkilöistä ja niiden vaikka jostain dysforia-kipuiluista tai niiden kehoista tai jostain, niin sit mä samalla niin kun paljastan itseni ja sitten jotenkin, että mua niin kun tirkistellään näiden henkilöiden kautta, niin sit mulla on tarve mennä vastaan. Mun mielestä olisi tosi kiva tuoda niin kuin tätä, siis just tuommoista dysforia- ja kehoteemaa niin kuin sitä kautta, että tavallaan, että se ei kuitenkaan ole mikään, niin kuin, tai että siis ihmisten kehot vaan on iljettäviä. Ja on hirveää olla niin kuin keho. Tai sillä, ja siis niin kuin kaikki klassinen kirjallisuus on ihan täynnä niin kuin kuvauksia tästä. Ja tosi paljon. Ja niin kuin, siis mä just luin V.S. Luomaahon Cancel-novellikokoelman, niin se oli tosi paljon tätä. Ja sitten joku Jean-Paul Sartre Inho on niin kuin tosi semmoinen dysforinen kuvaus. Ja jotenkin, niin kuin, että ehkä silleen vähän niin kuin, kans, niin kuin, että taiteen alueella voisi ehkä vähän kans niin kuin, liuentaa pois niitä rajoja, jotka erottaa transkokemuksen jonain sellaisena niin kuin ihan mega erikoisena, mitä kukaan ei voi ikinä ymmärtää. Ja siis teini-ikä on kauheata ihan kaikille ja silleen ihmiset on superkriittisiä niiden kehoista ja kaikki on tosi pelottavaa ja hirveää. Ja usein se on tietty transihmisenä, siihen tulee uusia kerrostumia, mutta myös siinä on niin paljon jaettua. Nyt mulla oli joku ajatus tästä, mutta ei toimi aivot. Kenties se palaa. Mullakin oli joku ajatus ja sitten sekin katosi. Sellaista se elämä on. Mutta niin pohdin tässä myös sitä, että kun puhuttiin siitä transkirjoittamisen narratiivisesta paineesta, mutta onko sitten myöskin se vastaankirjoittaminen myöskin vaan niin kuin käänteisesti vähän sitä samaa, että se, että meneekö jonkun niin kuin narratiivin mukaisesti vai meneekö vaan sitä narratiivia vastaan, on silti koko ajan sen niin kuin narratiivin kanssa kommunikaatiossa, niin voiko siitä päästä eroon, tarvitseeko siitä päästä eroon, mitä se voisi tarkoittaa, jos siitä jotenkin irtautuu? Keksin nyt, mitä mä oon sanottava myös tuohon narratiiviaiheeseen, koska mä en aluksi sillä lailla, että mä en ihan hirveästi tunnista sitä oman kirjoittamiseni kohdalla, koska mä jotenkin tuun silloin esteettisesti myös semmoista perinteistä, jossa se niin semmoinen tietynlainen narratiivisuus ei ole se, mistä kirjoittamassa välttämättä on kyse. Mutta silloin mä ehkä itse on kokenut ja miettinyt semmoista, että musta tuntuu, että mä jostain vaiheessa kirjoitin enemmän just semmoisella tavalla, että mä kiinnostin jotenkin puurokaa ja hajottaa sellaisia kertovia asioita ja semmoisia jotain juttuja. Ja sit mä oon ehkä viime aikoina ja viime teoksissani enemmän miettinyt sitä, että mitä sen sijaan, mikä muu voisi olla semmoinen, mitä voisi rakentaa tilalle, tai niin kuin minkälaisia niin kuin, ajattelun ja kuvittelun ja tekstin rakentamisen muotoja, miten niitä voisi miettiä uusiksi myös semmoisella jotenkin positiivisemmalla tavalla, tai ehkä ei nyt jotkut tässä kohtaa enempää. Mulla siis oli kesken tämä ajatus vielä, mutta mä en tiedä, mitä se jatkuu loppuun asti. Siis mulle tuli nyt jotenkin, jotenkin ihan tyhjästä tällainen ajatus, että mä oon kyllä kans nauttinut tosi suuresti, että on se olemassa sellaista niinku, vaikka niinku transnaisille suunnattua semmoista niinku hömppäkirjallisuutta. Siis silleen, että mä oon lukenut niinku elämäni ensimmäiset ja toistaiseksi ainoat niinku romanssikirjat jonkun parin viime vuoden aikana, ja siis se on tosi kivaa mun mielestä olemassa sellaisia, että sen ei tarvitse olla niin silleen tavallaan fiksua. Ja jotenkin, että on siis sellaisia viihdegenrejä, jotka on suunnattu nimenomaan just mun kaltaisille ihmisille, ja joiden kohdalla ei tarvitse tehdä sellaista mentaalista työtä, että miten silleen tavallaan irrottelee ja sovittelee palasia, että pystyisi samastumaan joihinkin juttuihin.
Niin se voi ehkä olla semmoinen niin kuin transkirjallisuuden muoto, mikä on vähän sen ulkopuolella, kuin mistä me tässä ollaan enimmäkseen puhuttu. Niin, mä mietin sitä, että jos puhutaan siitä jostain traditiosta irtautumista ja siitä ehkä jotenkin, mistä Miska sanoit kanssa, että jotenkin, että miten sä nyt sen ilmasitkaan, siteeraanko sinua heti tässä väärin, mutta jotenkin, että ei ole vain jotenkin transkirjoita, että vaan on niin kuin, tai tarkoittaako jostain tämmöisestä traditiosta irtautuminen sitä, että irtaudutaan siitä transetuliitteestä? Että sitten... Voiko transkirjailija kirjoittaa cis-kirjallisuutta? Tai että... Anteeksi, oliko sulla... Joo, siis niin, ehkä tämä ajatus, niin tämä romanssikirja-ajatus nyt niin jatkuu tavallaan siihen, että mä tietyllä tavalla en ihan hirveästi pidä siitä ajatuksesta, koska välillä niin tuntuu, varsinkin jos on niin vassaripiirissä, feministipiirissä, välillä tuntuu, että mun niin koko elämän pitäisi olla jotain niin dekonstruktion projektia, ja kaiken pitäisi olla siis silleen niin tosi, että... Siis niin kuin, että jos haluaa jotain perusjuttuja, mitä nyt vaikka tosi monet siis näistä haluaa, niin sitten se on vaan, että et sä tajuu, miten patriarkaalista toi on. Siis, niin kuin, tai että jotenkin, että siis sille oikeasti niin kuin, että tulee siis semmoinen erillinen paine niin kuin olla ihan tosi silleen valaistunut ja hyvä ja fiksu. Ja sitten ehkä tässä kirjallisuudessa kanssa, että, niin kuin, että se tuntuu, että mulla olisi ehkä sellainen pieni halu vastustaa siis semmoista, että, että transkirjallisuuden pitäisi olla vaikka tosi kokeellista tai jotain muotoja rikkovaa tai vaikeaa ottaa haltuun, koska niin kuin, ei kaikki transihmiset nyt vaan ehkä ole niin kovin kulttuurillisia tai fiksuja. tai et ei tarttis olla, koska siis se niin kuin, siis se on jotenkin tosi uuvuttavaa, että pitää olla semmoinen joku vitun niin kuin kokeellinen ihminen, joka on sellainen niin kuin melkein semmoinen. Ei siis jumala, siis mun yksi ystävä sanoi tämän niin hyvin, siis joskus semmoinen niinku, en mä muista, se puhui siitä, että miten siitä tuntuu, että se on joku kommunistinen taideinstallaatio. Mä en muista nyt sanatarkasti siis. Sukupuoli jännä. Siis joo. Siis semmoinen niinku... Siis, niin, jotenkin siis toisissa, koska mun mielestä on siis silleen, että sitä on semmoinen jännyyden varanto kaikille, niin ketkä on ympärillä. Ja sitten kyllä se voi olla kivaa, ja kyllä mun mielestä on kivaa olla välillä jännä, välillä saada huomiota, ja niin kuin silleen näin. Mutta se on vaan uuvuttava, jos sitä pitää olla koko ajan. Niin silleen ehkä mä sitten vaan kans haluan niin kuin vähän tukea sitä, että voi olla niin kuin transhömppä romanssi niin kuin kirja siitä, miten minun lapsuuden ystäväni, joka aina ehkä vähän tiesi, että olen oikeasti tyttö, mutta ja niin edelleen. Ja sitten ne tapaa uudestaan aikuisina ja sitten siitä seuraa kaikkea. Mutta niin kuin, May Peterson on hyvä kirjoittaja. Musta on hauska olla kokeellinen ja jännä, mutta todellakaan en halua, että se olisi mikään velvoite kellekään muulle maailmassa. Niin on myös silleen niin monenlaista cis-kirjallisuutta, niin miksei voisi olla monenlaista transkirjallisuutta ihan yhtä lailla niin monenlaista. Tämä on ehkä jotenkin keskeneräinen ajatus, mutta voidaan olla keskeneräisyyden äärellä, mutta niin kuin mietin myös sellaista, että välillä, tai vaikka siitä just siitä Andrea Longchun sitaatista, mistä niin kuin monessa asiassa on itsekin niin kuin samaa mieltä, että, se on, että samaan aikaan niin kuin kirjoittajana on se, että okei, haluan kirjoittaa ja haluan lukea tekstejä, jotka jotenkin on niin kuin tekstin kannalta ja kirjallisuuden kannalta kiinnostavia ja jänniä ja kutkuttaa aivoja, mutta sitten myöskään ei niin kuin just silleen, ehkä kuten Aura sanoi, että sitten myös ihana lukea sitä niin kuin hömppää, tai ettei kaiken ei tarvitse olla sitä, vaan koska sitten myöskin ne klassiset transmemoaarit on voineet muuttaa niin kuin toisten transihmisten elämiä ja antaa heille jotain, niin kuin, mitä he on tarvinneet. Tai jotenkin ajattelen, ehkä kirjoittajana itse ajattelen, että niin kuin parasta, mitä mun kirja voi antaa jollekin toiselle, on se, että sillä on vähemmän yksinäinen olo, niin tarviiko sen olla sitten jotenkin helvetillinen kikkailu, että niin kuin romaanina, että se tekee sen. Mutta toisaalta sitten taas kirjoittajana helvetillinen kikkailu kiinnostaa. Siis niin, siis sama. Siis kiinnostaa mua myös niin kuin hyvin paljon.
Sitten mä tulin just niin kuin tässä miettineeksi niin kuin tavallaan semmoista eroa, mikä on, että jos on semmoinen, niin kuin, että vaikka siis silleen, niin kuin vaikka mun kirjassa on silleen paljon jotain niin kuin kokeellisia juttuja ja se on niin kuin varmaan vaikeaa jollekin, joka ei ole tottunut lukemaan runoutta, mutta sitten tämmöiset niin kuin tavallaan korkeakirjallisuuteen sijoittuvat transkirjat on semmoisia, että niitä voi niin kuin cis-ihmiset lukea, että ne saa niin kuin semmoisia voke-pisteitä. Tai että se on siis tietysti, ja sitten niitä voi myös lukea, että se on kiinnostava kirjallisuutta, ja niitä voi myös, tai siis, mutta että se tuntuu, että semmoinen, että jos on semmoista niin kuin transhömppää, semmoista niin kuin, jos tämmöinen joku transromanssi, romaani, niin ei sitä kyllä, sitä lukee vaan niin kuin jotkut, niin kuin, sitä lukee vaan transihmiset, koska tai en mä tiedä, mutta se tuntuu jotenkin enemmän siltä, että se ei ole niin kuin, sillä ei ole semmoinen tietynlainen niin kuin, se on jotenkin, tapahtuu enemmän sellaisen niin kuin pelkästään yksityisen ja pelkästään halujen alueella, eikä niin kuin poliittisen alueella. Ja välillä kyllä haluaa pois poliittisen alueelta. Niin miksi se on niin erilaista kuin vaikka joku Heated Rivalry ja tämä, että miksei siitä saa kiksejä muutkin kuin homomiehet? Tai siis niin. Siis mä oon jotenkin varmaan sivistymätön, mutta mä en tiedä mikä on Heated Rivalry. No se on tää tämmönen homohömppäsarja, josta kaikki, se on ihan meemiytynyt, että kaikki niin kuin heteronaiset rakastaa sitä ja se on niiden mielestä tosi hot. Siis oh my god, mä toivon, että niin kuin transnaisten tommosille jutuille ei ikinä tapahdu samaa. Siis, Jumala. Jostain tästä tuli mieleen se, niin kuin, että paljon kaikki tuntuu liittyvän siihen, että kun sitä transkirjallisuutta kuitenkin, kun sitä on niin vähän, niin sitten jokaisen teoksen pitäisi olla jotenkin kaikkea, tai me jotenkin toivottaisiin, että se olisi kaikkea. Ja sitten se myös näkyy siinä vastaanotossa, ja miten niin kuin niitä teoksia lähestytään, kun sitten ollaan innoissa, että tässä on nyt tätä transkirjoittamista, transkirja, ja sitten siltä odotetaan niin kuin, no kaikkea ihanaa representaatiota tietysti, ja sitten myös niin kuin tietoa ja kaikkea mahdollista. Ja sitten no, mä aina luen jokaisen arvostelun, jonka mä vaan käsiini saan, tietysti Goodreadsista ja muualta, niin sitten mua eniten provosoi semmoiset, jotka alkaa jotenkin, että mä en voi quotata suoraan yhtä, se olisi jotenkin liian vittuilevaa, mutta semmoinen, että tämä teos, luin tämän teoksen, koska se on transtarina. Ja sitten tämä on joku cis-ihminen, joka sanoo näin. Ja sitten se valittaa sen jälkeen, että okei, tässä ei puhuttu tarpeeksi tästä transjutusta. Tai tämä, joka on siis nuorten kirja, että tämä oli liian nuorten kirja. Tai ei ollut tarpeeksi nuorten kirja, tässä ei ollut tarpeeksi selkeää juonta. Tai nämä oli jotenkin liian ärsyttäviä tai jotenkin liian etuoikeutettuja tai jotain. Ja toi on niin kuin se mun tuska siinä, että mun teoksia ei lähestytä silleen teoksina, niin kuin kirjallisuutena, että sitten mennään kohti sellaista kirjallisuutta, josta juuri sinä nautit ja jota juuri sinä arvostat ja joka kiinnostaa sinua, vaan lähestytään sitä transkirjana ja sitten se ei vaan voi ikinä olla sitä, mitä sä toivot siltä. Musta tuntuu, että toi on myös semmoinen ongelma, minkä kanssa niin joutuu diilaamaan paljon enemmän, jos kirjoittaa kertovaa proosaa tai varsinkin nuorten kirjoja, koska niihin liittyy paljon helpommin semmoinen niin kuin fanikulttuuri, joka on maailman kirotuin asia, koska niin kuin, tai siis johon liittyy tosi paljon sitä, että ihmiset valittaa, kun se niin kuin ei ollut just jotenkin, tai että ihmisillä on semmoinen niin kuin asiakasmentaliteetti, että ostin tämän tarinan, miksi se on just sellainen kuin mä haluan. Kun musta tuntuu taas, että just vaikka niin kuin joidenkin semmoisten niin kuin, vaikka runouden kohdalla ei ole niin paljon semmoista. Täytyy kyllä sanoa, että suurin osa näistä ihmisistä on ollut silleen, että en ikinä lue nuorten kirjoja, koska vihaan nuorten kirjoja, mutta luin tämän ja tämä olikin ihan hyvä. Ja niin kuin tämmöinen backhanded compliment, että ei voi olla nuorten kirja, koska tämä oli musta hyvä. Et joo. Ehkä nuorten kirjallisuuden fanit, niitä mä pidän jotenkin armollisempina itse asiassa. Haluan kommentoida vähän tuohon liittyen, mutta sillä on ehkä vähän eri kulmasta, mutta että niin kun mä kans ehkä haluan vaan sanoa ääneen, että niin kun en halua
edustaa transkirjallisuutta sellaisenmoisena jonain yleisenä asiana, niin kuin myöskään esimerkiksi tässä keskustelussa, tai niin kuin, että jos mä vaikka tykkään jännästä kikkailusta, niin mä haluan, että mä voin kirjoittaa jänniä kikkailevia kirjoja ja keskustella, puhua niin kuin sellaisesta estetiikasta, joka on musta kiinnostavaa, ja mun mielestä sillä on joku yhteys trans-aiheisiin ja non-binäärisyyteen ja niin edelleen, mutta niin kuin mä en ole millään tapaa niin kuin kenenkään edustaja. Se on ja kyllä... mä haluaisin, että niin kuin nimenomaan, että transkirjallisuus voisi olla myös sillä tavalla, niin kuin moni, niin kuin just niin kuin säkin ehkä sanoit, että niin kuin se voi olla vaikka mitä ja kaikkea, ja niin kuin kaikki voi tehdä niin kuin mitä haluavat erilaisia asioita ja mitä vaan saa tehdä. Juuri näin, mutta just siinä se varmaan kaikki vähemmistökirjailijat niin tunnistaa justiinsa sen, että helposti päätyy sitten sen oman vähemmistönsä edustajaksi sitten kuitenkin jossain. Tai että se on tosi helppo, että musta tuntuu, että vähän siis pohdin aavistuksessa, että kirjoitanko tähän alkutekstin, että tämä on sitten yhden ihmisen tarina, tästä ei voi vetää johtopäätöksiä. En kirjoittanut ja sitten sain paljon palautetta, että kyllä minä nyt opin transnaiseudesta. Mä silleen, että hyvä, että sä opit yhdestä kokemuksesta ja että joo, tässä on puhuma siinä jotenkin sellaisista myös laajemmista asiayhteyksistä silleen esseemäisemmin siinä kirjassa, mutta nimenomaan tämä, että siihen lipsahtaa ja sitten jotenkin, että miten olla menemättä. Mun siis täytyy kiittää siis kustannustoimittajaa, niin Anna Kivekästä, joka siis ihanasti avitti mua sen prosessin läpi, koska mä siis menin silloin kustantamoon ja olin se, että minähän en sitten selitä. Että yhtään en rupea selittää sukupuolta, sitten kun kirjoitin sitä käsistä ja sitten selitin ihan hirveästi siellä kuitenkin. Ja sitten Anna auttoi mua leikkaa niitä pois, koska nimenomaan muistutti siitä, että tämän kirjan tarvitsee olla vaan tämä kirja. Että tämän ei tarvitse olla samaan aikaan joku oppikirja ja selostus tästä ja avaus näistä kaikista asioista, vaan että tämä kirja on vaan tämä kirja ja sitten tulee myös, että on jo aikaisempia kirjoja ja sitten tulee lisää kirjoja, niin kuin, että se on vaan sen yhden kirjan ei tarvitse olla niin paineistettu asia. Musta tuntuu, että kirjoitti kirjan, joka markkinoitiin nuorten kirjana, niin se vielä pahensi että se on se oppikirja. Se on tätä lukevat nyt translasten vanhemmat ja tätä lukevat nämä translapset, jotka vihaavat itseään ja haluavat uskoa, että maailmassa on vielä toivoa ja he voivat elää hyvää elämää tai jotain. Ja sitten mua ei taas taiteellisesti kiinnosta tuommoinen yhtään. Mä tykkään kirjoittaa vittumaisista hahmoista ja aika ankeita tarinoita. Joo, ja toi on, mua ei muutenkaan kauheasti kiinnostaa henkilökohtaisesti nuorten kirjallisuus, enkä aio sitä muutenkaan kirjoittaa enää, mutta toi on myös syy, että miksi en, koska toi jotenkin kaikkeen tommoseen transkirjoittamiseen se tuo vielä silleen aivan jonkun next levelin tähän vaatimuksiin sen jostain, että sen pitää olla kaikkea. Ja sitä lukevat ihmiset just jossain elämän kulminaatiokohdassa varttuessaan. Ja sitten joku saattaa lukea sitä elämänsä kulminaatiokohdassa varttuessaan ja saada siitä yhtäkkiä hirveästi. Ja sehän on ihanaa. Niin on. Mietin, että halutaanko me ottaa yleisökysymyksiä? No mikä ettei. Niin. Jos on. Jos täällä on yleisökysymystä, Kaisla tuo sieltä takaa, meidän ihana teknikkomme Kaisla, niin mikrofonin tuolla on näköjään yksi kysymys täällä kolmannessa rivissä. Mulla on myös aika kova ääni. Otetaan vaan se mikki siihen. Okay. Jos on striimi, niin ei tarvitse huutaa. Nyt kun te olette niin kuin kauniisti ja tosi niin kuin luontevasti kertoneet siitä, että mikään kirjallisuus ei ole transkirjallisuutta ja kaikki kirjallisuus on transkirjallisuutta, niin mä haluan kysyä tämmöisen vähän kärkkään kysymyksen. Mikä teidän mielestä, henkilökohtaisesti teidän mielestä, on kaikista transgenre tai tyylilaji? Koska mun omasta henkilökohtaisesta mielestä sarjakuvat on mulle se kaikista transgenre. Ihan minkä tahansa-lainen sarjakuva. Mutta leikkisesti, mikä on teidän mielestä kaikista trans-tyylilaji tai genre? Ai siis eniten trans.
onko mikään tarpeeksi trans? Musta tuntuu, että sen pitää olla jotain tämmöistä, vähän semmoinen alternative universe, skifi, joku hommeli, missä kaikki jotain voi vaan vaihdella niiden kehoja ja jotain. Indie-videopelit. Mutta Kemini vastaa, että sitä ei ole vielä keksitty. Se tulee tulevaisuudessa. Musta tuntuu, että viime aikoina, mä en tiedä, onko se kaikkein eniten transgenre, mutta missä itse olen ehkä niin kuin jotenkin löytänyt eniten sitä viime aikoina, niin on kauhu. Nimenomaan niin kuin transkirjoittajien kauhu, kehokauhu ja muu, että se siitä transilosta. Joo. Onko muita kysymyksiä yleisössä? Tuolta löytyy kysymys. Jes, kiitos tosi paljon. Ollut ilo kuunnella teitä. Mietin tuosta, kun on tullut ilmi jotenkin toi hankala kitka tai tasapaino sen niin kuin representaation tärkeyden ja sitten se semmoinen niin kuin identitäärisenä pidetyn kirjallisuuden jotenkin kirouksen kanssa, niin musta oli tosi kiinnostavaa toi, mitä Taneli sanoi siitä, että sä olit siinä sun ei-binäärisessä trilogiassa käyttänyt jotain sellaista niin kuin tulkinta sitä, että miten jotakin taiteellisia keinoja siihen, että miten se tulkinta, miten se niin kuin teos luo sen oman tulkintakehyksensä. Musta olisi ihana kuulla siitä lisää, jos on siis vielä aikaa, että musta tämä kuulostaa sellaiselle keinolle, jolle niin sen taiteen omien keinojen kautta pääsisi jotenkin siitä. Kiitos. Mulla on siis esimerkiksi ollut niissä teoksissa sellaisia vähän niin kuin esseistisempiä jaksoja, jotka ikään kuin kommentoi sillain, no ehkä jotain muuta asiaa myös, mutta sillain niin kuin myös, että se on aika selkeästi kirjoittu sinne sisälle, että mä niin kuin kommentoin myös tätä teosta itsessään ja tekstiä itsessään. Ja sitten mä oon just miettinyt sitä semmoista kokonaiskompositiota usein siinä kirjassa sillä tavalla, että siinä on, niin siinä on just erityyppisiä tekstiaineksia ja sitten mä oon halunnut tätä niin just vähän kehystää toisiaan sillä, että joku jossain kohtaa on sellainen tietynlainen vaikka tunnelma ja siellä sanotaan tietynlaisia juttuja ja sitten seuraava jakso voi olla sen kanssa jollain tapaa ristiriitainen sellaisella tavalla, josta mä ajattelen, että se niin tavallaan se niiden yhdistelmä jollain tapaa kommentoi sitä teosta itseään myös ja sitä niin kuin ehkä myös silloin mä oon ajatellut sitä, että miten se toimii silloin suhteessa siihen niin kuin lukemisen tapahtumaan. Mua kiinnostaa se ajatus siitä, että lukija ainakin aina välillä tulee hyvin tietoiseksi siitä, että nyt minä tässä luen tätä kirjaa. Ja semmoisella tavalla, josta ei tule sellainen ole mielellään, jos mä onnistun, että nyt jotenkin etäännyn tästä maailmasta tai jotain, vaan että ennemminkin sillä, että lukija onkin jotenkin yhtäkkiä siellä vähän sen kirjan sisällä tai jotenkin semmoisella uudenlaisella tavalla ehkä näkee jotenkin mahdollisesti jotain itsessään uudella tavalla, jos onnistun erityisen hyvin. En tiedä, onko se kuinka paljon sellaista nyt voi toivoa kirjalta. Siis, tässä on tuosta ajatus myös semmoinen jotenkin, että mua että semmoinen tietynlainen kokeellinen taide, niin kuin ehkä kuvataiteen puolella myös ja niin kuin, myös niin kuin kirjallisuudessa tuntuu, että se on semmoista, että se siihen niin kuin kokemukseen niin kuin vaikuttaa sit tosi paljon se, että miten, niin kuin, miten se kehystetään muualla kuin siinä kirjassa itsessään. Niin kuin semmoinen, että joku näyttelyteksti selittää, että mitä nämä teokset merkitsee ja sitten niitä ei voi nähdä muuten kuin sillä tavalla. Niin sitten mä oon kiinnostunut se ajatus siitä, että eikö tämän voisi niin kuin napata sinne ikään kuin teoksen sisään sen semmoisen niin kuin kehystävän, niin kuin just, jos siellä vaikka on, siellä mulla saattaa olla näissä teoksissa semmoisia hyvinkin just kokeellisia ilmaisukeinoja ja sitten ne on sellaisia, että jos niin kuin niitä ei kehystetä tietyllä tavalla, niin sitten ne niin kuin luetaan myös semmoisten niin kuin tosi normatiivisten odotusten kautta ja sitten niin kuin
meillä on tosi monenlaisiin teksteihin semmoisia niin kuin tapoja, että miten niitä luetaan, mitä se tarkoittaa, että on tämän tyyppinen teksti. Ja sitten niin kuin jos sen tekstin sisällä ikään kuin se yhtäkkiä kertookin, että se pitääkin lukea toisella tavalla, tai tässä onkin tämmöinen toinen merkitys siinä, että miten se toimii, niin just kans voisin semmoinen toive, mikä siinä saattaa olla välillä, että niin kuin se just saa lukijan just sellainen ehkä kyseenalaistamaan sen jonkun tulkintajutun, joka silloin on saattanut olla siinä hetki sitten. Minä ajattelen, että tämä on jotain, mutta sitten tämä kertookin, että tämä on jotain muuta. Niin, no tämmöisen tietynlaisen ehkä kokeellisen ja itsereflektiivisen kirjallisuuden keinoja myös. Niin kun ne toimii tietynlaisessa tekstissä, mutta niitä kanssa voisi silloin yleistää jotenkin kaikkialla. Kohta alkaa aikamme käydä täällä. Vähim, haluaisin kysyä teiltä vielä nyt, kun ollaan transkirjoittamisesta keskusteltu, niin mä aina kuulen mieluusti ihmisten suosituksia ja toivoisin teiltäkin jotkut teidän transteossuositukset, niin saatte jonkun toisenkin teoksen langettaa tämän transkirjallisuuden määritelmän alle. Mä voisin suositella sellaista runokirjaa, jonka mä luin tässä ihan aika vähän aikaa sitten, uusi amerikkalainen runokirja Kay Gabriel-nimisen transnaisen runokirja nimeltä Perverts. Se oli musta erittäin mainio. Siinä on sellainen, se on tavallaan semmoinen vähän niin kuin kollaasemainen teos, joka koostuu hänen ystävien ja jotenkin aktivistitovereiden ja muiden ihmisten niin kuin unista. Se on sellainen niin kuin, unikertomus, kollaasi, jossa on musta myös tosi kiinnostavat poliittiset aineksensa, jotka ei mitenkään varsinaisesti edes liity monessakaan kohtaa transaiheisiin, vaan niin kuin kaikenlaiseen muuhun juttuun. Ja siinä on musta tosi kaunis sellainen hyvin välitön, mutta myös niin kuin hyvin kerrostunut tapa kirjoittaa. Okei, no mulle tulee ensimmäisenä mieleen Tori Petersin novelli Infect Your Friends and Loved Ones. Ja mulla ei ole ehkä mitään sen yksityiskohtaisempaa sanottavaa siitä, mutta se oli tosi koskettavaa mun mielestä. Musta tuntuu, että mä oon huono tämmöisessä, mutta ja ehkä mä oon vähän kujalla myös transkirjoista. Mun pitäisi varmaan lukea enemmän tätä transkirjallisuutta, mutta tuli mieleen, nyt mä pelkään, että mä muistan jotenkin väärin, että se ei ollutkaan niin hyvä, mutta tämmönen esseekokoelma, sen kirjailijan sukunimi on Ortberg, ja se oli joku Things That May Shock and Discredit You. Ja sit mä tykkäsin siitä. Ja Daniel Mallory Ortberg, Things That May Shock and Discredit You. Mä voisin suositella, löytynee edelleenkin tuolta Archive of Our Own sivustolta, tietäjät tietää, fanficin valittu paikka, mutta sieltä nyt siis täysin unohdan sukunimen Alison jotain Sisters of Dorley Hall -trilogiaa. Moninaista ja monisyistä transnaiseuden kuvausta en ole missään koskaan lukenut. Se on siis, se 3. osa on vielä kesken, mun mielestä siellä ilmestyy lukuja, sen saa myös tilattua niin kuin kovakantisena ja se on pituudeltaan jossain varmaan Lord of the Ringsin luokkaa, mutta siis äärimmäisen hieno ja hyvin kiinnostava myös semmoinen itselleni ehkä jotenkin transkirjoittamisen sellaisen, niin kuin, että otetaan joku transsukupuolisuuteen liittyvä konventio tai klisee ja sitten ja tässä tapauksessa otetaan silleen siis pakotettu transitio, pornomeemi tai pornokuvasto ja sitten käännetäänkin se
tosi syvälliseksi, kiinnostavaksi ja moninäkökulmaiseksi tutkailuksi sukupuolesta ja transnaiseudesta. Niin sitä suosittelen vahvasti. Sisters of Dorley Hall. Mutta meidän keskustelumme päättyy tähän. Kiitoksia keskustelutoverit tästä keskustelusta. Ja ennen kuin annetaan aplodit, niin haluan sanoa 2 asiaa tässä. Eli seuraavaksi suosittelen suuntaamaan tuonne Bar-typon ikkunoiden ääreen tai sitten pihalle, jos haluaa vähän hytistä tuolla pihalla. Tuolla on nimittäin alkamassa juurikin näillä näppäimillä noin 10 minuutin mittainen meidän yhden residenssitaiteilija Moi Tranin, mitenkä sitä sanoisi, teksti-ihmisinstallaatio tuolla sisäpihalla. Menkää katsomaan sitä. Täällä alkaa tuossa 8 jälkeen soittamaan DJ. Me täällä puretaan tuolit, niin tänne pääsee tanssimaan. Yläkerrassa siellä on HPC:n Poetry Jamit sointi Jats-orkesterin kanssa. Siellä on live-jatsia runoudella höystettynä tai toisinpäin. Bar-typossa Tekstin Tako tarjoilee herkullisia kala- sekä vegaani takoja siellä, suosittelen vahvasti. Ja baari taitaa olla 2 vai 3 asti auki tuolla, että saapi jäädä sinne sitten keskustelemaan kirjallisuudesta tai transkirjallisuudesta, mutta kiitos kaikille ja aplodit vielä. Kiitos. Kiitos.